Tulee ihan hyvät tiimit. Mä oon taas mekis katolla. Mä menin alakertaan. Hiili. Onks siellä äijii siellä sulla on? Ei oo, enää mä tapoin sen. Tuolla on nokopsi valkosilta pumpunkaan täällä mulla on. Mä joudun hiilaamaan. Kerkeekö hiilaa yhtä? Joo, kerkeet. Soit joku Twitchiä ja toikin ne tapoi. Hei, ottakaa Jolle pois mutelta. Jolle on pois mutelta. Ootte sitten normiskuodi. Pelataan, emme siellä kyllä scrimiskuoditkin, mutta ne on kuseltu, niin se ei pääse ikinkin mikään sama. No, niin no. Ne on kyllä kuseltu Jolle oikeesti. Mulla on yksi vituheikko näijän. Katu. Jolle me vedettiin äsken normiskuodissa 45 toit tappa. Kaks valkas mulla on. Yks downes. Mikä tuo puistoon päin? Mä oon enemmän. Onks tää vittu full bändi? Täällä on kaks sutta. Yks oli downes. Miniseldi tossa ja bandake. Joo. Kavaaks täällä aaraa? Mä käyn hakeen tuolta ylhäältä arku, jos siellä löytyy tai sulle vielä hiiri. Jaka ihmees. Oi vittu. Vittu. Perus. Mehän päästiin varmaan sille 45 tapolla jo top 5 ainakin Suomeen. Noik, jos on 48 se... Jolle tietää noin pitää Jolle. Jolle, katso pelisliikeet, jotka kysyy. Ai mit keneltä? Ei, ketkö kattoo netistä paljon se päässä. Heipinu kiitti hostista ja hyvää iltaa Heipinulle. Mä otin ainakin screenshotin siitä, niin mulla on kuva. Mulla on kännykäs kuva. Katsoks mä semmoista Fortnite-trackerista voi? Ei mulla on video, missä pääsin tekemään lähti. En mä tiedä muuten, kun täällä on 46 ampuselta. Eikö se on 48? Siis Suomen ennätys. Kuka se on 48? Niin, mutta kyllähän sinne listolle pääsee vittu, jos sun vaikka kolmantena, niin sä pääset kolmoseksi, jos haluat laittaa. Missä sä? Facebookissa. Mikä Facebookin nimi? Fortnite Suomi ryhmä. Sieltä ne löytyy ne. Siellä on se erikseen se Suomi ennätys. Mitä sä tarvit? Ei vieläkään. Hiili. Mulla on tää metkitti. On niin mahtava. Awesome. Mä kyllä nää. Siis hae, sun pitää se on erikseen siellä jossain siellä. Niinkö joku... Jossain tietoja tai jossain semmoista välilehdessä siellä lukee. Ei palaa takaisin toi loot lake paikoille, what the fuck. Vittu sä tulit myöhäs. Jolle mä sain pinni. Jolle tuliks edge pinni. Jolle tuliks edge pinni niin, niin kuin sanottiin. Ei. Mikko missä meet? Tällillä. Ja mulla on tallennettuna. Ja muka tänään vittu. Mulla on tallennettuna Jolle ääni, kun Jolle sano. Mä sanoin, mulla on tallennettuna Jolle ääni, kun Jolle sanoi, että kaikki, ketkä saa ton pinniin, oikeesti ihan vitu hyviä pelaamaan. Siis sanoi, että tällä hetkellä ei oo konsoleista, kun Saunapoilla ja Winluke kovia pelaamaan, ja nyt mulla on pinni, niin mäkin voin sanoa, että joku vaan pelaa. Onks Saunapoilla pinni? Jos mulla on kaks pingiä. Joo. Tältä päivältä ja keskustelua. Jolle, mä vedin 23 pistettä. Mulla? Ipe? Joo. Ei. Parta karma. Pelataan vaan ihan normaalisti. No. What the fuck? No ei se nyt noin jännää.
Joku veitti muuhun naatiin. Me joudutaan lähteä johonkin shiftiin päin, ettei niinku porukkaa. Mitä vittuu, tässä on 50 vielä hengis. What? Menkää pyörteen kautta. Niin mä just ei me tässä enää mitään hulluja tappoja varmaan, mutta on, ah, saadaan. Voidaan saada vielä ihan kovakin. 30-40 tappoa meni. Mikä teen koodio? Arttu, mitä? Siinä on sininen muhis siinä tota, hällillä. Piti heidän mennä sadas pitis. Ei olla niissä peleissä, niin älä panikoi. Kyllä mä tiedän, mutta mennä kummin vahinnossa. Miksi sä haluat tietää meidän koodin? Tuo leijailee porukka. Me lähti etsiä peliin joku 3-3. Eiku ai niin nehän on. Joo joo, on 2-5-5-5. Mä veikkaan, että Jolle pelas pari niitä pelejä, sillä meni ne ihan pituus. Sit se vaati joo, mä lähden kavereitten kanssa vettä ilta. Kyllä mä pelasinkin pari peliä. Vähän laitoin sulla vielä. Niin mä tiiän, että sulla meni ihan päin vittua. Sen takia sulla meni motiikin, sä lähdit kavereitten kanssa. Eikö ollut kenää? Niin, mun kaverit laittoi niinku mä aloin pelaamaan, että tuuks meidän kanssa. Mitä sä vastasit? Ei ollut enää pelata. Eli sulla oli valmiiksi tekosyy, jos ei sulla mene hyvin se peli, niin sä voit sit ottaa sen pitkin. No kun mä sanon kavereille, kun olet tullut viestiä, että katsotaan tunnin päästä, en mä ehkä saata tulla, mutta sitten kun mun meni kaksi ekaa peliä, niin ei huonosti. Mikä tarvitsee apua siellä ylhäällä? Nyt tää leijailee se mistä porukkaa, niin mä tuun sinne joka tapauksessa. Koska jos mä olisin tunnissa saanut sen 15 pistettä, niin sitten se ehkä saattaa mennä kavereiden kanssa. Tai siis ei jäädä himaan. Ei se oo ihan helppoa se 15 saada. Joo, täällä, joo, Divotilla ainakin yksi. Joo, mä meen ottaa alueelle vasta. Itse mä laaserasin tonne vesiputokselle äijän ilmasta. Osoin sitä 2 kertaa päähän, 3 kertaa vartalossa, niin se laaran. Sipe, mä alueella ota. Se oli... Sipe, tossa on metkit tossa poliisiautolla. Ja mä tiedän. Ah, täällä on 2 tiimiä. Ai vittu, mä tuusin. Se oli viimeinen niitti, kun mä pelasin yhden, mä pelasin 2 peliä siinä toisessa pelissä, kun runkkari jäi taistelee munkaan myrsky, sit se tappoi mut siellä myrskyssä ja sit mä katsoin, että tuli 3 tappoa, mä olin, joni nyt, perke! Kuoli itse. Ei sipe! Rakenna, jos pystyt, mä tuun ihan vieressä. Ei mulla mitään paniikkia ole. Älä sano, mä tulin turhaan tänne. No on tuo vielä fightit, nyt kaa usko, että tulit. Paitsi mä kyllä hiilaan, et kerkeet sä kyllä tulla fightteihin mukaan. Lähetääks Riftil tonne, Miikka? Ai mistä toi äijä on? Niin. Nyt on vain yks. Aa, tässä oli joku vitu haamu. Hei! Tää on 2 Riftiä, kun saat sen mukaan. Joo, mä otan mukaan. Vittu, ton takia mä tulin tänne. Lähetään Riftiä tuohon. Lähetäänkö mekin? Oota, mä otan tästä luulit vielä. Joo, tässä otetaan se toinen rifti. Päin, Miikka, toinen suunta, toinen suunta. Toinen menee fiftiin päin ja toinen menee tänne toiseen suuntaan. Mulla on isoja kannas, jos... Vai otat sä? Mä voisin vetää. Aiju, haluut sä juoda? Joo, vedä ihmees. Hei, sanokaa jos te näette jossain muuallakin äijää, kun me voimme mennä kans riftillä. Lähetään vaan nyt, mennä, mä lataan vaan maaseen. Ella takka. Mitkä tuolta riftattiin tuolta? Sä sanoit eka, että lähetään vaan, niin mä siinä jo heitin. Joo, ei mitään, ei paniikki, ei paniikki. Lennä vähän vasemmalla, niin sä voit katsoa sitä puolta. Mä katson tästä vähän keskeltä. Joo, odot. Joo, haamualueella, haamualueella. Ei tässä vieressä, vieressä, tässä boksissa. Vasemmalla sun takana! Joo, mutta mulla on vähän niinku tässä. Joo, ei mitään, mä sain. Ei mitään. Jotain se. Kaks nokis mulla. 3 äijää tulee tuossa. Mulla on joku vähän hiukan paremmin pelaaja osoittu kyllä hyvin sieltäkin. Joo, saatu. Boost tiimi. Joo, mä oon boost hiilaamas. Tässä puuskämppi, tässä puuskämppi yks. Aine.
Mä tän normiskelin tästä maasta. Sellainen jäi kultainen tilu, jos haluat. Joo. Medkitti. Mä vedän itse. 3 medkittiä. Voin ottaa mukaan. Mulle iso pottu. Ai, ei ollut yksi. Mikään, oli vaan yksi. Matskuu vai sieltä päässä. Niin, onks se siluskarja missä? Missä siluskarja on? Ei se ole täällä. Lähetään matkaa. Naattiin iisistä. Mä lataan. Anne. Mennään. Täällä se on se, täällä se on se kultainen siluskarja. Ah, täällä on vittu kolme, täällä on kolme. Lähettiin Fatalin pitkällä talolla. Vuori. Ja mulla on joku yksi ihan paska. Tää on ihan botti täyttää ja täällä. Ja mä sain täältä yhden. Sain tän. Ai vittu, täällä on vaikka kuinka monta tiimiä, mitä helvettiä? Mä sanon, että Fatal, siellä pitkällä talolla on kaksi. Valkos. Mitenkäs me? Hyvä. Tää tiimi pois, haamulla vielä lisää. Okei. Joo, pomppii haamas. Mä vedän minkit tässä. Joo, vedän ihmis. Tulee tänne päin yksinäinen. Haamu myös. Ai vittu, tupla hedut ilmas. No, mitä vittu, ei se ollu mun kuva se haamu toi äijä. Ei, mut siinä oli toinen oli haamu. Sieldi. Mulla yläpuolella. Tuo vankoski saatu, sit yläpuolella vielä. Tässä on ihan mun lähellä. Joo. 40 sieltiin pois. Sain. Meillä on taas jo hyvin tappoja, paljon meillä on. Meillä tulee taas tässä syy 40. No eikö, Fiksillä on ääni. Meillä on yli 40. Niin joo. Onks meillä nyt yli 40? Meillä on itseasiassa tasan 40 nyt. Otetaan nyt me se... Voidaan saada 50! Vedetään 50 oikeesti. Vittu Suomen enkko. Vedetään nyt se 50. Rifti. Mulla on 2 riftiä kannas. Joo, mutta lähetään. Ei, nyt mä kyllä pakko erkaan. Nyt on pakko hakee äijää. Ihan kaikki äijät. Joo, lähetään. Mikko, shifti. Shifti lentää porukkaa. Me ei voida mennä shifti, me ollaan lähempänä. Me ollaan taivaalla jomaskin. Ei vittu, jos ottiin, fuck. Ei vittu. Sipella sen takia ääni käheneet, kun se on ryypänyt pari päivää. Kuka kysyi? Ei vittu, ne sotti, meidän viis. Meidän vittu... Jätkä, missä täällä Fiftissä oli? Tässä viisauden puu, iso puu vuorella. No anna, meidän 50 plussa meni jo sinne. Vittu. Älä vitus. Mut jos on 40 nyt, niin voidaan saada kummiskin. Vedetään enemmän, kun se vedetti se 45 tappua äsken. Lähetään mekin se riftille. Lähetään riftille mekin se vajonne. Nyt vedetään. Saadaanko me, voidaanko me vetää noin 46 tyyli? Ei. Nyt ei enää kuin 2 playa tappaa itsensä. Voi vittu. Paljon monta voidaan saada enää? Meillä on 42 nyt. Voi vittu, tää on paska peli. Joku olisi iloinen tämmöisestä tapoista, mutta me ei ole kyllä. Mua ainakin itteni vituttaa ihan saatanasti. Siis mulla oli vielä 2 riftekoa, olisi pitänyt vaan vittu samaan tien lähteä. Ihan vittu samaan tien. En mä tän. En mäkään tajunut vaan sit, kun Maski sanoi vittu, että meillä on jo 40. Sit vasta tajus. Ne on viimeistä tuota sisällä vuorella. Missä vuorella? Nokki. Mekis tuli pilaa mun... Kurkkuat mosa. Pois. No, paljon me saati? 45. Vittu se 50. Vedetään se 50 ihan just. Vedetään se vitu 50 pois alta. Rupee vituttamaan jo kohta. Maskilla 12, Mikelillä 8, Fipellä 13, Mekiksellä 12.
Paljon Suomen enkka oli 48. Joo.